Joulukuun ensimmäisen päivän vastaisena yönä 2006 Ulvilassa surmataan 4-lapsisen perheen isä. Surmaa koskeva poliisitutkinta ja oikeuskäsittely on kestänyt yli 7 vuotta. Kun poliisi ei 3 vuoteen löydä ulkopuolista tekijää, se pidättää perheen äidin, Anneli Auerin, epäiltynä aviomiehensä murhasta. Oletko surmannut Jukka Lahden ensin 12.2006? Rikokset on siinä mielessä helppoa, jos jollakin löytyy savuava asia toisella reikä päässä. Tunnustamalla voi ratkaista, silloin peli loppuu. Ja tietysti niin kuin meidän yhteiskunnan epäonnistuminen, että tämä prosessi jatkuu edelleen. Inhimillisen elämän niillä inhimillisillä alueilla. Ja se ei anna semmoista optimaalista tasa-arvoa kaikille. Jos mä oikeasti oon tehnyt sen, niin kyllä mä sitten niinku haluan kantaa vastuun siitä.